Joo. Sumppaa tulemassa kauppapäivää ja uusi lempikahvini on kyllä tämä. Kultakatrina tumma paahto. Paahtoaste 3. Meikäläinen ainakin tykkää tästä. Tää on varmaan parempaa kuin joko Pirkka Paulikki. Sen paahtoaste on vissiin 2. Joo. Sitten se on kauppakassia. Wickmanin jukurtteja, Rainbow metsämarjaa. Palkka niin pitkästä aikaa minun leikkeleet vetänyt varmaan 3 viikkoa. Mansikkarahkaa. Pärtsikkarahkaa. Sveitsiläinen pähkinä suklaa. Nahajuustoa. Tunaöljyssä. Vihreätä sitruunateetä, extra kermajuusto, Snellmanin kunnon lenkki, karppunaarepasta, pistatsipähkinää, tota ei ole kuukauteen ollut Prismassa, että jee jee, Snellmanin kinkkutsuikale, äplärimehu, appelsinimehu siis, pari ruokakermaa, perunastsipis, sekoitus, kilon säkki, korvapuustia, isot keittojuuret, kananmunaa, maitoa, Rainbow, viljasämpylöitä, omppua. En ole vitsi varmaan noita sämpylöitäkään syönyt 1,5 vuoteen ainakaan, että ainakaan muista. Menni tunnetusti hina. Joo, sit lähti vielä pari tommoista huulirasvaa. Mulla on niinku huulet niinku niin natomeina. Et mulla on nyt kuivat huulet varmaan 4-5 päivää ja nyt vasta saitan nostettua. Niin toi on niinku edullisin siellä. Se on niinku 2-1 hinnalla suunnilleen, kun ottaa näitä Rainbown. Meni hina. Mitä sä hinat? Häh. Joo, sit tarjoustalosta lähti tommosta komfortti huuhteluainetta, niin oli 2 euroa kappale, että nyt on sitten pyykinpesuainetta ja tuolla on noita pyykinpesuaineita ja nestesaippuoita ja sitten tuolla on vielä kaapissa lisää pyykinpesuainetta ja ei pidä niitä nyt miettiä pitkään aikaa. Sitten nyt on ollut semmoisen, olisiko ollut kuukauden käytössä tämmönen Logitech MX-hiiri. Tää on aika bueno. Tyyris, mutta bueno. Joo. Sitten meillä on täällä hiiren patterit on täällä latautumassa. Tämmönen. Energizerin laturi. Sieltä otetaan batterit pois ja isketään ne tonne. Noinikkaasti ja nyt se taas pelittää. Joo. Mutta minä aloin laittaa kauppakamoja jääkaappia pakkaseen ja alan juomaan sumppaa ja hyvää viikkoa kaikille vaan ja näin poispäin.